Moro, mä oon Sammalla Henttereen ja nopsa kommentti päivän uutisen eli liikenne- ja viestintäministeriön rahan käyttöä. Viime kesänä liikenne- ja viestintäministeriö alkoi julkaista 10-osasta videosarjaa nimeltä Rakkaudesta infraan. Ja näitä oltiin siis laittamassa YouTubeen ja laitettiinkin 4 kappaletta. Asiasta nousi silloin aikamoinen kohu, tai no itse kohu nousi vasta syksyllä, kun kävi ilmi, että tähän videosarjaan, tai tästä videosarjasta ollaan maksamassa tekijöilleen 50 000 euroa. 5 000 per laaki infrarakentamista ja infrakäsittelevästä sarjasta, jossa 2 täysin maallikkoa ihmistä, ilmeisesti teatteriohjaaja ja näyttelijä, joku kirjailija, puhuu siitä, mitä mieltä ne on infrasta tai yrittää esitellä jotain Porin satamaa tai jotakin Kirri-Tikkakoski-valtatietä. Kuvittelemme näin, se tulee tästä meidän ohi. Kyllä. Ei, se ajaakin toiseen suuntaan. Se ajaa sataman suuntaan. Se ajaa sataman suuntaan. Se on siis joko hakemassa. Siis niinku, ihan niinku aluksikin, että kenen kuningasajatus oli se, että ministeriön tarvii mainostaa infrastruktuuria, koska infrastruktuuri on määritelmällisesti yhteiskunnan perustoiminto. Me tarvitaan sitä joka tapauksessa. Me ei pärjätä ilman sitä infrastruktuuria, joten miksi sitä tarvitsee mainostaa? Ei mulle tarvitse mainostaa tietä Jyväskylän ja Oulun välillä, tai vaikka Espoon ja Helsingin välillä. Kyllä mä sinne löydän ilman liikenne- ja viestintäministeriön joutavanpäiväisiä videoitakin. Ja niin löytää kaikki muutkin. Tai mikä oli se kohderyhmä, jolle ruvettiin mainostamaan kevyen liikenteen väylää? Onko tässä maassa yhtään niin tyhmää ihmistä, joka ei tietäisi, mikä on kevyen liikenteen väylä, tai löytä sitä verrattain vaivattomasti oman kotinsa vaikka lähettäviltä? Mitä tarkoitusta nämä videot palveli ja mikä oikeutti 50 000 euroa tai 50 000 euron investoinnin tämmöiseen joutavanpäiväiseen hömppään? Ja nyt kirsikkana kakun päällä on vielä se, että ministeriö kieltäytyy viestintäjohtajansa suulla julkaisemasta näitä viimeistä 6 videota. Syitä on kaiken näköisiä, mutta fakta on se, että oli ne videot minkälaisia tahansa, niin me veronmaksajat ollaan niistä maksettu ja meidän kuuluu myös nähdä, että mihin niitä meidän verovaroja on käytetty. Ja jos käy ilmi, että ne on käytetty paskaan, niin meidän tulee tietää siitäkin. Ja silloin tämän investointipäätöksen tehneen ihmisen tulee julkisesti pyytää meiltä veronmaksajilta anteeksi, että anteeksi rakkaat kanssaihmiset, että käytin teidän rahoja paskaan ja tämä ei tule enää ikinä toistumaan. Ja silloin me ollaan sujuut. Me ollaan opittu jotakin kansakuntana ja ihmisinä ja viestintäjohtajina ja investointipäätöksen tekijänä. Meidän pitäisi oikeasti Suomessa käynnistää semmoinen mittava julkinen keskustelu siitä, että mitkä on oikeasti julkisen sektorin ydintehtäviä. Onko se ministeriön mainosvideot infralle, polkupyöräteille tai satamille tai jollekin, vai olisiko niitä rahoja syytä käyttää johonkin pikkusen rakentavampaa ja tuottavampaa? Mene ja tiedä. Ja tämmöistä hävikkiä on meillä takuu varmasti 10 tai 100 miljoonien, ellei jopa miljardien edestä, kun veronmaksajien rahoja holvataan milloin mihinkin joutavan päiväseen. Ja sen takia nämä julkisen sektorin ydintehtävät pitäisi nyt kirkastaa meille kaikille ja leikata kaikki muu raakasti pois ja keskittyä sitten niiden ydintehtävien laadukkaaseen hoitamiseen. Mutta se siitä ranttaamisesta täällä jo muut katsoa, että mitä mä huon täällä päiväkodin pihalla, mutta anyways. Kiitos seurasta, palaamme seuraavalla videolla. Ei muuta kuin ensi kertaa, se on moro. Videokaan.